Erittäin mukavaa ja aurinkoista sunnuntaipäivää kaikille. Kuoleppi lähtee tuonne City Marketin syövereihin vähän ostoksia suorittelemaan. Siinäpäs on, kuulkaas, aika, sanoisinko, kopsakka paatti. Blue Swan. Mitäs olette mieltä? Kelepoisko ajella? Eikä ole kovin huono paatti tämäkään. Saattaa olla, että ei tarvi edes osamaksullakaan haaveilla näiden ostamisesta. Vanaarillakin ihana kohtalaisesti näyttää olevan porukkaa. Vuorossa MC Donalds, tuttavallisemmin Mäkkäri ja Euron pullat. No niin, nyttenpäs on kuulkaas pyörähdetty City Marketissa. Hieman ostoksia tekemässä. Ja harjakaista kokeilin 9 €. Ei oikein ollut nyt anteliaalla tuulella. Ei antautunut harjakainen galeille tällä kertaa. Normaalisti kyllä, siis tästä ei ole varmaan kun... Olikohan viime viikon torstai vai perjantai, muutama päivä takaperin, niin... kävin kaupassa, maksoin setelirahalla. Jäi 3 €, tarkalleen taisi olla 3,40 € 20 setelistä. Ja kuulkaas, gale tiputti 34 € alas. Tää yleensä kyllä mitä mä oon pelannut muutamilla euroilla aina harjakaista, niin on ollut antelijalla tuulella. Tämä oli... Voisin sanoa jopa, että ihan ensimmäinen, toinen, kolmas. Niitä ei kuulkaas montaa ole tämmöisiä kertoja ollut, että esimerkiksi en ole saanut yhtään kertaa firman piikkiin tai onnenpyörää. Ihan melkein joka kerta, mitä minä
silloin tällöin pelaan harjakaista, niin kyllä on tullut aina bonuksia. Tämä oli harvinaislaatuinen kerta. Joo, mutta eipähän ne aina anna. Siitä on joku tietenkin ennen meikäläistä käynyt napsimassa suurvoitot. Kerran kyllä kävi hyvä tuuri. Mitähän mä laitoin? Siitä on jo aikaa varmaan, en edes muistakaan, monta viikkoa, kuukaus. Ei kuukausia, mutta voi kuukaus ehkä olla takaperin. Mitähän mä silloin pistin? Olisiko ollut 2 euron kolikon? Muutamia euroja kumminkin. Älä tule tänne. Minä yritin etsiä mahdollisimman rauhallisen paikan. Aja ohitse, please. Noin. Hyvä Octavia. Olet hyvä auto. Jumaliste, ei meinaa niinku vaikka mitenkä syrjään painut tuonne keskelle korpeen, niin kohta on joku marjastaja siinä selän takana. Hei, mitä sinä teet oikein täällä? Minä olen marjoja keräämässä. Ei meinaa niinku, tää on ihan uskomaton tota tubettaminen. Niin, sijoitinkohan minä, olisinko 2 euroa silloin laittanut harjakaisen ja tuli firman piikkiin. Niin tiedättekö yhden, minä en muista mikähän päivä se nyt oli. Joku viikon päivä, siinähän pystyi sitten valitsemaan. Äläkä sinäkään pysähdy. Älä. Hyvä golfi. Golfi on hyvä auto. Niin, jokohan minä nyt tämän saisin loppuun päätettyä ihan kunnolla. Siinähän niitä päiviä pystyy firman piikkiin bonuksessa valitsemaan. En muista minkä päivän valitsin, mutta 20 anta. Ihan kerta linttuulla. Ja sitten yhden kerran olen saanut onnenpyörästä sen, missä oho. Ei hei, vilkuitetaanpas sinne. se ulompi rulla, missä arvotaan tämä voittosumma, pamahti kuulkaaks 20. Ja sitten se kerroin homma, olikohan 3. Eli 60 tuli ihan kerralla. Mutta yleensä mä oon kyllä aina melkein voisin sanoa ihan mitä nyt olen. Mä en harikasta hyvin pitkään pelannut. Tämän vuoden alusta olisinko silleen. Opin vasta niin siis silleen tietämään ne kuviot, että mistä mitäkin tulee ja näin päin poikkeen. Se on ihan mielenkiintoinen peli. Et. Kyllä yleensä on aina tullut. Tai että voitolla olen lähtenyt poikkeen harjakaisen läheisyydestä. Ei voi sanoa, että harjakaisen haaraväliistä. Harjakaisen huaraväliistä. No niin, eipäs mennä nyt liian levottomuuksiin. Joo, satamassa oli ihan näpsäköitä paatteja. Niillä saattaa tommosilla veneillä hintaa olla jo ihan jonkun verran. Ei tarvitse uneksia eikä haaveilla edes osaa maksullakaan tuommoisten ostamisesta. Ja vänärillä oli sakkia, ei nyt mitenkään hirveästi, mutta kuhtalaisesti. Mäkkäriltä kävin euron juustoja ostamassa. Ja tässäpä tulin. Täälläkin hän on. Oho. Olen täällä Kuopion eteläpuolella nytten. Täälläkin hän on. City Market. Mutta nyt en tuonne kyllä mene, koska kävin jo Päivärannan City Marketissa. Tulin nyt vaan tähän kuvailemaan tämän videon loppuun. Juukko. Lähden tuossa kaverin luona käymään ja syöpöttelemme euron juustot pois poikkeen ja näin päin poikkeen.
Joo. Vielä tirisi puhelin tähän aivan videon loppuun. Oi jumaleisen. Kaveri soitti, että oletko missä tulossa? Hänellä on nälkä, ilmeisestikin hieman. Mikä maa, mikä planeetta, mikä valuutta, mikä päivä, mikä maa ja missä minä olen? Ilmeisesti eilen illalla hieman ollut tuolla viihteellä. No, nyt minä lähden pelastamaan krapulaisen herra X:n olotilan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Erittäin mukavaa sunnuntain jatkoa kaikille. Moi moi!